suhteessa puolueen hikeen. Annan aikaa saan kirjasta niteen. Aseten alta löydän mielipiteen. Päälle arvosan ideaali siteen. Pyyhin pölysestä peilistä liian. Päihteiden paradiisista pimeätä pian. Harhakuvat kantaa hapoista kammoa. Pidän huumeet koukussa, naapuritkin vannoo. Kaupungin laidasta yhdestä ikisee. Tääl tuuli huutaa ja pakkanen vikisee. Kierre portaita hikisee itiksee. Lukko naksahti porttikongin pitimeen. Ei aurinko paista, taivaassa palaa. Lapset katsomassa rautaiden takaa. Betoni myllärillä, sementti ympärillä. Sydänkipinä kärillä. Astu syttämänä poliksen uumeni. Aatteen palosta yks tunteista kuumeni. Henke haukoo, huokaa eikä huotasimmista samanlaisia kyyneleitä. Hyvinvoinnin takas rasiaa laittaa. Valmis kuolemaan parempaa paikkaa. Tää heiluta niskasta koukussa. Ilmas rimpulla täydessä touhussa. Ei ismejä, ei riskejä, ei triksejä, opiaateja. Tää roikota niskasta koukussa. Nautin maas, päästämä loukussa. Ei ismejä, ei riskejä, mene itsestä, opiaateja. Järke jäillä kappaleeseen. Suu televisio tappaa TV:n. Hermojen muuriin raivonsa blessaa. Meist jokainen kasvanut laitoksessa. Äly siunataan muovisista mindoissa. Hiekat siivilöidään pois pilvilinnoista. Miettimismyssy, herne pyssy. Tappamas syssy, mut sanoja syntyy. Käänty sisään ja tietonsa käärii. Ei kipu nälkää millistä määrii. Käpri koko patjalle uinuu. Seinämä viilos maito paikalle kuivuu. Silmät sihisee sinisenä ileessä. Yljede liekii pienellä pimeessä. Korva on suu seinästä kimpoo. 4 semmoisten pidättele elämä intoo. Poltin päreksiä kävelin naurinkoo. Kirja viisaus kiveksi linkoo. Tää heiluta niskasta koukussa. Ilmas rimpulla täydessä touhussa. Ei ismejä, ei riskejä, ei triksejä, opiaateja. Tää roikota niskasta koukussa. Nautin maas, päästämä loukussa. Ei ismejä, ei riskejä, mene itsestä, opiaateja. Kerrosta opinen odottamassa tokaa. Leikka haava ajatuksemme kotaa. Syvästä saveen ja savesta lokaa. Kävellään viikatuna suonissa opaa. Opeista kiipäistä aatteesta irti. Varasti vasara, nyt saisinko sirpit. Jätä kasvuvaraa syytetty penkkiin. Elämää jo tenttiin tai tietojemme visat. Nihilisti lyö rummuilla kintuille. Siirty sydämesi pumpulissa rimpuilee. Duunari demaris soppaan tulisee. Ikkuna tulisee, lipputanko humisee. Tie vie pois rikkoksista tunnissa. Pienkunnissa viireen tummissa. Valkoniskoja, punahaarniskoja. Väistäkää jokas, joka lukemassa liikaa. En oo vasemmalla, en oo ikin oikees. Kapakan läävässä, sentään väärässä. Tuulen nielasin, tursky siamasin. Vitsit hylkäsin, ismit sylkäsin. 3 päivää ja muista hän, tän. Pusu valta bang, bang. Tää heiluta niskasta koukussa. Ilmas rimpulla täydessä touhussa. Ei ismejä, ei riskejä, ei triksejä, opiaateja. Tää roikota niskasta koukussa. Nautin maas, päätämä loukussa. Ei ismejä, ei riskejä, mene itsestä, opiaateja. Täytyy tehdä, meillä on aikaa laulaa, antaa, ottaa, puhuu puolesta vastaan totta. Kerta kerralta enemmän, sydämeltä kerta kerran läpi elämää. Oppien menee, jäti kynttilän naumi eteen liian aikaisin. Lähtenyt moni meit muistolle Joni, ei, jatkuu vielä. Ollut hyvä aika paremmalla puolella, äläkä huoli jos mä kuolen huomenna. Musiikille kaikkeni annoin, sydämeni painol tuplii kannoin. Vastaavasti, selkärankaa rappuun asti jatkaa. Sitä mikä aloitin, alusta loppuun asti, teen niinku Davokin. Mut paremmin omillaan uudestaan ja sama uudestaan, laulakaa lapset. Ovi on viimeistä päivää elossa. Jotain täytyy tehdä tänään. Nuoriso täällä elämänsä vedossa. Huomenna on liian myöhä. Huivi on viimeistä päivää elossa. Jotain täytyy
hankin lasten silmillä. Näen teissä ohi kulkevissa. Suunta koulukirja risteys pulpetissa. Voi jokaiselle korva opettamalla toisiin. Ilman korvaa etä kieleni soisi. Näin MC Marko peittaamas karkoo. Ei työtön iso, syytöntä risoo. Pesse kädet ennen kun istut pöytää. Äläkä leipäläpäl juustoa höylää. Hän kiitti kauniisti lautasen nuoli. Sano ukki isälle pidä äidistä huoli. Tarjo pinatiensi ystäville. Vieraille varattomille sivusta katsoville. Kuka tahtoisi murhaisi kuulla. Voi mummo höperöksi kumarassa luulla. Mun silmät väsyttäis vartissa pienen. Nosta 3 pisseä ylös Erttoniemeen. Kodivallat pois Siperian tielle. Vanhemmat potti mua, ne potti pieleen. Ovi on viimeistä päivää elossa. Jotain täytyy tehdä tänään. Nuoriso täällä elämänsä vedossa. Huomenna on liian myöhään. Ovi on viimeistä päivää elossa. Jotain täytyy tehdä tänään. Lapset täällä elämänsä vedossa. Alusta kasvuu, jalanjälkes vastuu. Historia käsissämme, anna se vapautuu. Se mitä syötetään ja otetaan, luokka irrotetaan, oikeastaan se mitä oletetaan. Sinne asti, sanat suoriksi, minne asti me mennään luojiksi. Tapoja särkee, niitä järkee, pötsitään nää kuka muka täällä meistä tärkee. Opistossakin voi oppi vinoa, statusta vaille joskus omat sanat lihoo. Luovut tuosta, turhuta suota, tarpo ilman mitään viimeis päivää viimeis vuotta. Jälkeen jättää jämätämättä kei, ärähti ja lähti, käpälä mäki. Yliukko aitojen taittaa himaa. Alin puttu, nyt me mennään. Mennään pian! Ovi on viimeistä päivää elossa. Jotain täytyy tehdä tänään. Nuoriso täällä elämänsä vedossa. Huomenna on liian myöhään. Kuivi on viimeistä päivää elossa. Jotain täytyy tehdä tänään. Lapset täällä elämänsä vedossa. Huomenna on liian myöhään. Jotain täytyy tehdä tänään. Huomenna on liian myöhään. Jotain täytyy tehdä tänään. Huomenna on liian myöhään. Hän muutti Helsinki kello koskelt ja kai siinä oli aluksi tai jonkunlaista nostet. Posta ytimessä peukalot vyöl, työkkäris valita 3 eri työstä. Käydet treffein kaivaris jädel ja sit viikonloppus joskus Linnanmäellä. Tuudistin palveluit valittavan väel, mut kai mä koota sen kaita puolen näen. Sit veti jalkaa maiharit varpaisiin ja liitty niiden vartioiden harmaisiin. Niin, reilu liksain liikuntaa saa, pääsee ainakin ulos juttele ihmisten kaa. Mut mitä siellä miestä odottikaa? Vittuilevat teinit ja kaikki sammunen denat. Ostarin yläpuolella atska portti taas. Hän kuuli vaan huutoja, sai niskaa skema. Yksi aamulla herää, kirja konferenssa kasina kerää, kaikista tiede rauhassa elää. Yksi aamulla herää, kirja konferenssa kasina kerää, kaikista tiede rauhassa elää. Ei voi tietää, ellei tuu näkemään sit. Täällä ei ollutkaan ruusuun kävelemistä. Ois pitänyt pystyssä silloin jo näkee, kun viikonloppu koulutuksen jälkeen kaasu käteen. Kelasi, ettei joudu sitä todellakaan käyttää. Mä näytän vaan korttiin ja murada perään. Mut edelleen silmis nois silmät lepää ja ei taatanut loukata ketään. Niin mä kävelin sit takas pomoni puueille ja mietin miten sitä kysyä paketais. Otin naakahanskat nöyrästi kädestä ja kysyin pääsisikö valvomaan teetais. Mä en enää kestä noilla ostareille. Työttömät korkkaa keskipäivän koskareille.